Pixel bitch. Mennä pois oikeastaan, mun sukun nimi. Olis paha. It's not even too cold. I'm kind of hot right now. Oh, you should. Yeah. Oh, that's really nice to do. Okei. Tuolla, tuolla meni. Aa, noissa puunoksissa meni. Joo. Mitäkö mä olin? Mitä? Ja meni näin, siellä. Joo. Joo, näin. En halua sinun sengissä. Etkö? Ei. Yksi. Ihan ne menee tuolla maassakin noin yttiä. Ai jaa. Tuo on hieno, kun ne maassa. Nyt se tuli tähän. Jaha, siinä kato, mikä menee tuossa kuoren alla tässä puussa. Tässä kuollessa puussa. Meni tällä puolella.